Onko se näin, Kesy, siis? Mihin se meni? Siis sehän on... No niin, täällä ollaan taas. Luontotyyppi sai tehtäväksi selvittää, että mikä on Suomen kesyin lintu, villilintu. Ja piti tulla tänne Lappiin helikopterilla taas, koska täällä on kuulemma kesymät linnut. Variksensukunnan lintu Kuukkeli saapuu paikalle juuri nyt. Siinä se on. Heti saapui paikalle Lapin närhi, eränkävijöiden ystävä. Tuohon vaan syömään. Rohkea kuin mikä. Kattaus on valmis. Mikä tahansa ruoka tuntuu kelpaavan tälle varislinnulle. Pöydässä on tomaattia, piparia ja kananmunia. No niin, tässä nyt testataan, että onko Kuukkeli niin rohkea, että se tulee syömään kädestä. Katoppas mitä tapahtuu. Kuukkelin voit nähdä erityisesti pohjoisen reissuilla, vanhoissa korpimetsissä. Sopivassa auringonvalossa kuukkeli näyttää hyvin kauniilta, harmaan ja punaruskean väriseltä linnulta. Ihan niin kuin koira, kuukkeli on myös ihmisen hyvä ystävä. Kuukkelia pidetään onnen lintuna, siksi metsämiehet eivät halua sitä tappaa. Muuten metsästysonni katoaa lopullisesti. Siis kuka on vienyt mun... Tää kaikki mun evät on... No niin, se on se Kuukkeli. Ois voinut sanoa kiitoksetkin.